24MX SM Cross Countryn viimeinen osakilpailu edessä nyt lauantaina. Kyseessä on kauden kolmas osakilpailu, joka järjestetään Säkylässä Raumaseudun moottorikerhon toimesta. Kaudessa piti olla 4 osakilpailua, mutta valitettavasti tai harmittavasti Miekkälä moottorikerho joutui perumaan elokuisen kilpailunsa maankäyttöön liittyvien asioiden takia. Ja sitten lajiryhmä kovista ponnisteluista huolimatta ei saanut järjestetty siihen tilalle korvaavaa kilpailua, joten kausi supistui 3 osakilpailuun. Siitä huolimatta edessä on varmasti mielenkiintoinen ja hyvätasoinen ja näyttävä viimeinen osakilpailu, eli 24MX SM Cross Countryn kolmas koitos edessä Säkylässä, missä ajetaan varuskunta-alueella. Tuttu paikka muun muassa viime vuodelta, eli tuttu kilpailupaikka. Samassa kohdassa varikko kuin ennenkin, varuskunta-alue niin sanotusti Säkylän puoleisella puolella. Ja, reitti pääpiirteissä sama kuin viime vuonna, mutta kuitenkin jonkun verran muutoksia tehty sinne. Ja kävi itse tuossa sunnuntaina tutustumassa reittiin. Siellä oli silloin talkoot vielä kesken ja olin yhden ystäväni kanssa siellä ajelemassa muutaman kierroksen ja samalla vähän osallistuttiin talkoisiin näin promoottorin puolesta. Tutustuttiin reittiin, missä sitten kävi myöskin nämä talkolaiset ajelemassa. Eli siellä selkeästi löytyi viime vuodenkin jälkeä ja nyt vähän tehtiin uutta ja reittimerkkejä ja ratanauhaa laitettiin siellä paikoilleen. Rata tosiaan pääpiirteissä on sama kuin viime vuonna, eli nyt on noin 12 kilometrin lenkki. Ja hiekkakangas maastoahan toi Säkylä on, eli ajoin itse nyt ensimmäistä kertaa sen koko lenkin läpi, että mä oon aikaisemmin käynyt siellä kävellen tutustumassa kattelees sitä niin sanottua etuosa, eli varikon puolesta päätyy. Siinähän startti tapahtuu hiekkakuopalta, pitkä startti suora, jota sävyttää sitten pari semmoista isoa kumpua, minkä yli ajetaan. Sitten käännytään vasemmalle, jonkinlainen pudotus kautta alamäki siinä. Ja viime vuonna sen jälkeen tuli loiva oikea mutka ja ajettiin pöytähyppyrille. Pöytähyppyri on edelleen samassa paikka kuin viime vuonna, mutta tällä kertaa sitä ei ajetakaan heti kierroksen alussa, vaan se tulee kierroksen lopussa vastaan. Eli nyt sen pudotuksen alamäen jälkeen käännytään varsin jyrkästi oikealle. Lähdetään leveeltä hiekkaa montun reunaa ylös. Siitä pikkupätkä tuommoista hiekkatietä ja sitten vasen kurvi kohti metsää. Siellä metsässä ajetaan oikeastaan melkein koko reitti. Tai sanotaan, että semmoinen ainakin 2/3 on semmoista samantyylistä hiekkamaastoa. Jonkun verran tietty on jotain kasvillisuutta, mutta pääasiassa semmoista kulunutta, mukavalla patilla oli nyt jo reitti, mutta semmoista, kuitenkin sellaista pattia, että sitä pystyy jopa ajaa sieltä pattiin pohjaa pitkin tai sitten pystyy keulittelemaan hyppimään. Eli oikeastaan ainakin itsestä tuntui, että oli tosi jouheen oloinen reitti. Siinä tulee suht alkupätkällä ihan muutamien metrien pituinen semmoinen pieni kivikko-osuus, sitten taas ajetaan vähän sitä hiekkapohjaista metsää ja sitten tulee taas semmoinen pieni lyhyt kivikkoinen osuus ja taas sitä samaa hiekkapatikkoa, hiekkakangasmaastoa, makeita reittiä, jouheesti ajettavaa. Semmoista kolmos-nelosvaihteen kyytiä ainakin pystyy vetämään muutama kohtaa semmoinen, että missä mä veikkaan, että varmaan eroja tehdään ja ohituspaikkoja ainakin löytyy. On semmoisia pitempiä, pehmeitä hiekkaosuuksia, mistä oli jo nyt patilla osa niistä. Osa oli vähän tasaisempaa, mutta mä luulen, että niissä on ainakin selkeitä ohituspaikkoja, koska siellä on niin monta linjaa. Metsäosuuden suht loppuvaiheessa, tai siis tämän alkuosuuden metsäosuuden suht semmoisessa niin tavallaan voisi puhua loppuvaiheesta, on siinä kilometrejä vielä reitti jäljellä, mutta tämän hiekkakangas metsän loppupuolella, niin siellä tulee heittäisi nyt arviolta parisataa metriä, voi olla, että hiukan pitempi kivikko-osuus, eli se on koko reitti ainut semmoinen selkeä kivikko, ja jos se kivikosta tykkää, niin lohdutuksen sanana, että sitä ei kuitenkaan ole paljon, mutta tosiaan semmoinen selkeä kivikkoinen, missä ei paljon renkaat koske muuhun kuin kiviin, ja sen jälkeen taas ajellaan semmoista hiekkakangasmetsää ja sitten tullaan tavallaan kohti sitä radan etuosaa, eli sitä hiekkakuoppa-aluetta.
Siinä on aika mielenkiintoinen, ainakin oli nyt tutustumisreitillä, niin ajettiin hiekkatietä ihan muutama 10 metriä, jonka jälkeen käännettiin vasemmalle hiekkakoppaan, missä reitti meni niin kuin yksilinjaiseksi. Ja kyllä oli todella jyrkkä alamäki ja pehmeät hiekka, että saa nähdä minkälainen. Toivottavasti voi olla, tietysti tulee ruuhkaakin siinä, mutta oli ainakin aika mielenkiintoisen jyrkkä ja pehmeä alamäki. Sen jälkeen tiukka vasuri ja muutaman 10 metrin kiihdytys ja sitten taas vastaavasti, ei niin jyrkkää, mutta joka tapauksessa hiekkakuopan reunaa taas ylös ja siinä on varmaan semmosia, ei ehkä ratkaisupaikkoja, mutta semmosia, missä on joko helppo tehdä virheitä tai helppo vetää kenties eroa muihin. Sitten taas ajellaan vähän hiekkatietä ja kuitenkin pysytään siinä hiekkakuopan reunalla. Ja mitä lähemmäs niin kun tullaan varikkoon, niin sitä enemmän on muutoksia viime vuoteen. Osa pätkistä on sama, osa ajetaan vähän niin kuin eri kohtaa. Ja niin kuin tuossa alussakin sanoin, niin se pöytähyppyrikin tulee siellä reitillä tosiaan vastaan, mutta se tulee ihan loppuvaiheessa. Et sitä en ehditä ajella useamman kerran muutama ylämäki ja alamäki ja mennä sitten tuonne selkeämmälle metsäosuudelle. Siellä metsästä löytyy myöskin yhdessä vaiheessa sama kohta kuin viime vuonna, oli semmoinen kovempi, mutainen kohta, mutta nyt se ajetaan eri suuntaa ja pikkasen eri linjaa pitkin. Tai oikeastaan siitä mennään nyt kahteen kertaan ja hieman eri kohdasta, mutta joka tapauksessa oli ainut ainakin nyt tässä testisetissä niin semmoinen paikka, missä huomasi, että hetkinen, että täällä on vähän kovempaa maastoa ja vähän liukkaampaakin, että semmoinen hyvin ajettava sekin, mutta myöskin ehkä helppo tehdä semmoinen niin sanotusti turha lipsahdus nurin. Ja se ennen maalia olevat osuudet, siinä on poikkeuksellisia samaa hiekkakooppaa kuin viime vuonna, mutta vähän erilaisia linjoja ajetaan siinä. Kaiken kaikkiaan reitti tuntui tosi makealta, tosi mukavalta. Tietenkin 2 tuntia on pitkä aika ajaa tuommoista hiekkaa, osittain pehmeät hiekkaa, osittain tulee pattia paljon, mutta ainakin tämä testirupeama niin oli kyllä makea vetää, eli mä uskoisin, että lauantainen 24 MXSM Cross Country viimeinen osakilpailu tulee olemaan hieno koitos ja kuskit pääsee varmasti nauttimaan SM-sarja loppusijoitusten lisäksi. Hän tietenkin ratkaistaan veteraanien V40-luokan ja V50-luokan Suomen Cupin loppujärjestys ja sitten ensimmäistä kertaa naisten Suomen Cupin ratkaisut myöskin tulee nyt loppuvaiheeseensa. Ja tietenkin mukana on useita kansallisia luokkia, jotka ovat yhtä tärkeitä kuin kaikki muutkin. Eli tiukka päivä, 9 aikaa, ensimmäinen startti lauantaina ja SM-luokan ja V40-luokan kisa sitten päättää päivä. Se alkaa kello 15.45. Eli koko päiväksi on tapahtumia ja katseltavaa. Ja kun SM- ja Vetsku-luokka on maalissa, niin luokkakohtainen palkintojako siinä ja sitten myöskin Suomen, sitten myöskin SM-sarjan ja kummankin veteraaniluokan sekä naisten Suomen Cupin parhaiden palkitseminen. Tommi Anttila, käytiin ajamassa Säkylän cross country reittiin läpi, eli 24 MX SM cross country sarja viimeinen osakilpailu edessä. Siellä on myöskin tommosia kansallisia luokkia. Sä et ole vielä yhtään kisaa ajanut elämässä offroadi pyörillä tai yleensäkään moottoripyörillä. Ja itse asiassa ostit eka crossipyöränkin elokuussa. Suurin piirtein 6 tuntia treeniä enskaa ja crossia takana. Miltä tämmönen cross country reitti tuntui? Joo, tuntui ihan hauskalta loppupeleissä, että reitti oli hyvässä kunnossa ja totta kai siellä oli muutamia pahimpia pahoja paikkoja, mutta niistäkin selvittiin, mutta erittäin sanotaan, että nautittava oli kyllä ajaa. Niin totta kai täytyy ymmärtää se, että sä oot tosiaan aloittelija ja vaikka sulla on itsellä autopuolella kilpa taustaa ja katupyörällä oot ajanut, niin kyllähän tämä offroadi nyt aika uusi tuttavuus sulle on. Mikä tässä on sellaista tavallaan, mikä on semmoista ehkä eniten nautinnollista? No, kyllähän tämä on niin ihan oma maailmansa, että vaikka autopuolella on monen vuoden kokemus, niin ei sitä kauheasti hyötyä täällä, mutta sanotaan näin, että se on niin oma maailma, niin se on sinänsä mielenkiintoinen ja hauska pyörä ajaa, varsinkin
crossirrat, niin kyllä ne on ne meikäläisen juttu tässä. Okei, mutta kyllä mä yritän sut vielä saada tonne cross country pariin jotenkin, mutta miten tota, tosiaan tää reitti, niin täällä on tää radan periaatteessa tää varikon puoleinen pääty, tämmöset pehmeät hiekkaa, muutenkin hiekkakangasmaastoa löytyy tuolta. Sitten siellä on semmonen varmaan parisadan metrin kivikko, mitkä se oli ehkä haastavimmat kohdat reitille sulle? No kyllä ne oli, se oli se kivikko kohta, niin ihan ehdottomasti, että siinä sai mennä kyllä kieli keskellä suuta ja tietenkin upottava hiekka, niin se on aina oma haaste ja muutama ylä- ja alamäet, mutta kyllä suurimmasta osasta selvittiin. Että. Niin, tossa oli jotenkin, että tällä ekalla kierroksella, kun vedettiin, siellä oli yksi tommonen hiekkakuopa reuna, mistä et tullut alas sitä jyrkkää alamäkeä. Mikä siinä oli? No, mitä siihen sanoisi? Parempi tässä vaiheessa jättää semmoiset väliin. No entä sitten, jos sä lähtisit tänne lauantaina ajamaan harrasteluaikan kisaa, niin pakkohan se kohtais ajaa? No sitten, totta kai se sitten ajettaisiin. Sä et tietenkään tiedä, minkälaisia muualla cross country -reitit on, mutta ensi kanssa oot käynyt ajaa semmoisissa kivikoissa ja juurakoissa, niin täällä oli ilmeisesti kuitenkin sille aika nautinto vetää tosiaan tommoset jouhempaa polkua. Oli, oli kyllä. Siis reitti oli siis yllättävän hyvässä kunnossa ja kyllä oli niin ihan pysty vetämään välillä ihan kunnollakin. Oli kyllä hyvä. No mikä estää lähtemästä kisoihin? Kerätään sitä kokemusta vielä. Kiitos. Kiitos.